Kas vieraita! Tervetuloa Poliisimuseon virtuaalikierrokseen. Minun nimeni on Antti Lieroinen ja minun kohtaloni oli tulla poltetuksi noitana Ruovedellä vuonna 1643. Turkulaisten syytä. Kaikki oli hyvin ja asiat mallillaan, kunnes turkulainen hovioikeuden presidentti Jöns Kurki kiinnostui tekemisistäni. Olisi Jönssi puolestani saanut pysyä siellä Turussa ja keskittyä vain omiin asioihinsa. Tietysti vakuutin olevani syytön, mutta minkäs teet? Eivät uskoneet, kun sanoin, että se oli Jumalan henki, joka minussa vaikutti. Niin minut sitten tuomittiin sekä Ruoveden että Hämeenkyrön käräjillä mestattavaksi ja poltettavaksi taposta, huoruudesta sekä noituudesta. No jaa, Hämeenkyrössä ei sentään huoruudesta. Käräjien aikana tutut käänsivät selkänsä ja lopulta minut vietiin Ruovedellä Lieran saareen ja tuikattiin kokkotuleen. Hiukan tämä on jäänyt kaivelemaan. Olisi kiva tietää, onko oikeudessa ja järjestyksen pidossa tapahtunut edistystä vajaassa 400 vuodessa. Tule mukaan. Mennään katsomaan. Oi, oi. Oi, voi, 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 voi. Minä olen turhaa. Mikäs miestä painaa? Minä olen turhaa. Työtön, sonta, kasa. No no, ei nyt heitetä kirvestä kaivoon. Mikä on? Minä olen aina ajatella, että teen työtä, jolla on merkitystä. Varmasti. Halkoja tarvitaan aina. Halkoja? Niin, kun sinulla on tuo kirves. Ei, tämä on kaulakirves. Kaulakirves. Sinä olet siis... Pyöveli. Tai olin, kunnes keisari ilmoitti, ettei ennen herran vuonna 1825 minun palveluksiani jatkossa tarvita. Kuka keisari? Miten niin? No hänen kunnia-arvonsa korkeutensa Nikolai, Venäjän keisari. Mistäpä se sinä tulet, kun et sitä tiedä? 1600-luvulta. Kuule, jos yhtään oloa helpottaa, niin minä ainakin olisin mieluummin käyttänyt sinun palveluksiasi kuin hiiltynyt roviolla. Ai. Ai, ai. Juu, kyllä. Sattui. Minä olen muuten Antti. No, Lauri. Terve, Lauri. Onpa mukava tutustua. Harvemmin minulle kukaan mitään juttelee. Niin. Pyövelin kanssa voi olla vaikea jutustella. Niin sanoppa se. Yleensä minullekin juteltiin vain työasioista. Joo, kuinka niin? Kuule, ihmiset pelkäsivät. Aha. Minä olin aikoinani arvostettu tietäjä. Joo. Minulta tultiin kysymään neuvoja moniin asioihin. Ai niin. Selvitinkin erityistaidoillani esimerkiksi useita varkauksia. Oho. Mutta käräjillä minua kutsuttiin jumalattomaksi sälliksi ja täydelliseksi noitamieheksi. Aha. Joo. Ja sitten polttivat minut. Ja sinä oot noita. Ei, älä nyt sinäkin. Mutta ajattele omaa tilannettasi uutena alkuna. Mitä? Töitähän on vaikka kuinka paljon sen, kun katsoo ympärilleen. Ja. Käytät kokemustasi hyväksi ja... Ryhdyt kirvesmieheksi. Tai puunhakkaajaksi. Tai sitten teet jotain ihan muuta. Kalastelet vaan tuossa järvellä. No. Kyllä saapii kirveshommat jää. No niin. Mutta epä tuonne järvellehän sitä voisi kyllä lähteä. Kiitos. Eipä mitään. Mukavaa kun voi auttaa. Lauri. Niin. Minä jatkan nyt tästä eteenpäin. Jaha. Voi hyvin ja terve! Samoin, terve! Hyi, mikä... Terve, terve! Kyllä on herralla muuten komea hännystä. Älä koskettaa kutsun kasakat. Minä olen Vallesmanni ja se on minun takkini. Mikä sinä olet? Antti Lieroinen Ruovedeltä. Likainen sinä olet ja haiset savulta. Karl, tule ulos sieltä kolkkahatustasi. Sinä olet samasta paikasta kotoisin kuin tämä. Tunnetko? Minä olen Orivedeltä, en Ruovedeltä. Pesi kuin vesi. Tule ulos!
Onko tämä niitä häjyjä? Ei. Ne riehuivat 1800-luvun puolessa välissä Pohjanmaalla, ei Hämeessä. Pohjanmaalla. Siellä on sentään kunnon laki. Lapuan laki. Laitetaan maalaiset ruotuun ja kipeä kovaa vastaan. Miksi tuo haisee? Enkä haise. Ja nimi on muuten Antti. Ole hiljaa. Karl, voitaisinko me ottaa Lapuan laki täälläkin käyttöön, kun ne venäläiset santarmit saapuvat? Haluaisin kovasti huttumaista tuota isolla kartulla. Mitä? Niin kuin se käsitteli niitä puukkojunkkareita, tämä Kauhavan ruma vallesman. Mikä sen nimi oli? Adolf Hägglund. Ei kai hänkään ihan muuten vain huitunut. Eiköhän se liittynyt johonkin kuulusteluihin. Kuulusteluihin? Ainahan niitä syitä tarpeeseen löytyy, ilonpilaaja. No, jos ei saa huttumaista, niin hae sitten kyytirättäri viemään tämä pois vankilaan. Vankilaa? Minäkö? Ja millähän perusteella? Senkö takia, että muka haisen? Ei tietenkään. Yöjuoksun, joutilaisuuden, kuokkavierailun, mitä näitä nyt on. Vaikka luvattomien tanssien järjestämisestä. Karl, vie pois, silmäni vuotavat. Taitaa olla parempi, että jatkat matkaasi. Herra Vallesmanilla on hieman kiihkeä päivä. Hän kuuli, että keisari lähettää tälle alueelle venäläisiä santarmia, ja hän haluaisi ottaa heidät heti käyttöön järjestyksenpidossa. Vai niin? Eipä ole minun ajoistani esivallan suhtautuminen tavalliseen kansaan juurikaan muuttunut. Niin, että lähden kyllä ja mielelläni näkemiin. Mennäänkö minnellä kaffa? Voi rähmä. Näyttää Turulta. Tosin sen verran on uusia rakennuksia, että lienee kurjejönssi ollut maanpovessa jo aika pitkään. Mikä mies? No niin, oletteko irtolainen? En. Antti vaan. Ai että vaanin Antti. Niinkö? Että vaanin Antti. No tepä olette. Mikä vuosi nyt on? Ette tiedä. Vaikka 1900-luku alkoi juuri. Irtolainen on. Niin on. Vai oletteko? Mitä minun olemiseni teille kuuluu? Poliisin kuuluu tietää. Tietää kuuluu, etten sanoisi. Anteeksi, mutta eikö poliiseilla ole virkapuku? Me olemmekin salaisia poliiseja. Aha. Suorastaan rikosetsiviä. Ja etsivä löytää. Eli me löydämme. Ja otamme kiinni. Kaikki etsittävämme. Ammattimiehiä hatusta lähtien. Näin. Pakko sanoa uudelleen, ettei teitä poliiseiksi uskoisi. Minähän sanoin. Salaisia. Älkää kertoko kenellekään. En varmasti. Siis turkulaisia poliiseja. Tietysti. Poliisikamari on tuossa vasemmalla. Mikä? Ei. Sehän on Prinkkalan talo, eikä poliisikamari. Siitä tuli poliisikamari Turun palon 1827 jälkeen. Ja parvekkeelta on julistettu joulurauha vuodesta 1886 lähtien. Mikä mies te olette, kun ette näitä tiedä? Niin, tiedättekö? Oletteko mies? Mitä? Ei, minulla on vain huonoja muistoja Turusta. Täälläkö oli tulipalo? Niin, melkein koko kaupunki paloi. Aha, ilmankos täällä onkin näin paljon uusia rakennuksia. Niin, minut tuomittiin täällä Turun hovioikeudessa 1600-luvulla. Ahaa, olette tuomittu rikollinen. Ette sanoisi rikollinen, irtolainen. Irtorikollinen, pidätetään. Hei, hei, hei. Minä olen jo kärsinyt tuomioni, eli teillä ei ole mitään syytä pidättää minua. Onko näin? Näinkö on? Näin on, kyllä. Minä menen nyt. Hyvä on, tämän kerran. Mutta muistakaa. Me pidämme teitä silmällä. Niin, me silmäilemme teitä piimällä. Näkemiin. Tässä mä oon. Ne. Mistä sä puhut? Hei, keitäs te olette siinä vasemmalla? Minä olen hänen keisarillisen korkeutensa Aleksanteri II:n virkamies, etkö näe? Arvokas sininen takki, napit kahdessa rivissä, siis siltä ajalta, kun kaikki oli vielä hyvin, ja Suomi äiti Venäjän hellässä huomassa. Sinun hellä huomasi oli kyllä kaikkea muuta kuin hellää. Ja kuka sinä olet? Itsenäisen Suomen ensimmäinen ylikonstaapeli. Viipuristöissä liihuu Suomen siniristilippu. Itsenäinen Suomi? Aivan. Vapaudumme vallankumouksen jälkeen vihdoin Venäjän ikästä. Ja siniristilippu? Niin. Ajattele, että ruotsinkieliset olisivat halunneet tuollaisen ylhäällä riippuvan punaisen leijonan lipun. Aivan bolshevikkivärit. Ai, kumma juttu. Että ruotsalainen leijona kuitenkin kelpasi Suomen vaakun. Ole hiljaa! Eihän leijonassa mitään vikaa ole. Se on nyt Suomen leijona. Ja onhan se nyt parempi kuin joku kaksipäinen kotka. Hetkinen. Mistä vallankumouksesta te puhutte? Bolshevikkien vallankumouksesta Venäjällä 1917. Et tsaariperheinen on tapettu. Vallankumous. En muuten yhtään ihmettele, että te maalaismoukat ajaudutte heti sotimaan keskenänne, kun äiti Venäjä ei enää huolehtinut teistä. Maalaismoukat? Me olemme Kalevalan kansaa. Oman kielen ja kulttuurin omaavia sammontakoja.
Sinä ja kaltaisesi olette sortaneet yli 100 vuotta vapaita suomalaisia. Mutta nyt suomalaiset ovat viimeinkin kokeneet kansallisen herätyksen. Kansallisen herätyksen? Kaikenlaista. Meillä Venäjällä oli kuitenkin hienommat virkapukut. Ei pidä paikkansa. Minun virkapukuni on itsessä Galleen-Gallena suunnittelema. Kenen suunnittelema? Unohdat sopivasti mainita etunimen. Etunimen? Akseli Galleen-Gallela kyllä suunnitteli ensimmäisen suomalaisen virkapukun. Se ei kuitenkaan kelvannut, eli hänen päällään oleva puku on Akselin pojan, Jorman, suunnittelema. Galleen-Gallela kuitenkin. Kuka on Galleen-Gallela? Aika tylsä puku. Minulla on sentään 2 rivinappia. Yksinkertainen on kaunista. Suoraan niin kuin Suomen kansa. Ainakin yksinkertaista. Älä nyt. Hei, älä sinä hauku Suomen kansaa yksinkertaiseksi. Anteeksi, jos saisin keskeyttää hieman. Minua kiinnostaa, kuinka te virkamiehinä suhtaudutte tavalliseen kansaan. Miten teidän aikananne järjestys säilyy ja kansa pidettiin rauhallisena? Vieläkö ihmisiä mestataan? Äiti Venäjän puolesta voin sanoa, että viimeinen teloitus tapahtui vuonna 1825. Sen jälkeen ketään ei ole rauhan aikana mestattu, vaan armollinen keisari on lähettänyt rikolliset Siperiaan. Armollinen? Moni on pyytänyt. Armoa ei Siperiaa. Ja hänelle on vastattu, armoa ei Siperiaa, tiedetään. Entäpä pienemmissä rikkeissä, joista ei joudu armolliseen Siperiaan? Puupatukka ja sormiraudat toimivat hyvin. Kovapäisempiä joukkoja ovat rauhoitelleet kasakat ja santarmit. Nakaikan lauluun on moni nukahtanut. Siis nahkaruoskan. Venäläisestä barbarismista päästiin eron vasta itsenäisessä Suomessa. Ja nytkö on rauhallista? On. Tai siis heti kun punaiset on saatu lopullisesti ruotuun. Punaiset? Mitkä? Punakapinalliset. Se epäterve osa kansaa, joka soti yleistä järjestystä vastaan. Yleistä järjestystä? Ja entä jos ei saada ruotuun? Mitä nyt kapinalliselle tehdään? Kuoppaan vaan. Että se siitä venäläisestä barbarismista. Nämä ääliöt ryhtyivät tappamaan toisiaan heti, kun olivat itsenäisyytensä saaneet. Mutta nyt se on ohi. Ja vapaus voitti. Liehukoon siniristilippu ikuisesti Viipurin kauniissa kaupungissa. Aivan. Näkemiin. Mikä se oli? Psst. Kuka siellä? Mä vaan. Kuka mä? Ei sillä ole väliä. Onko sä varpusta vailla? Häh? Varpusta. Mitä varpusta? No varpusta. Tai lahnaa, jos se tuntuu tutummalta. Ootko sä joku eläinkauppias vai? Tämä on poliisimuseo. Poliisi? Ei hitto, mä häivyn. Hei, mihin sä nyt menit? Häipyi. Mitähän se oikein halusi? Psst! No kuka nyt pstöttelee? Minä vaan. Onko sijoilla yskää? Mitä? Millä sijoilla? Etkö tajua? Varpusia. Mitä pitäisi tajuta? Sekopäitä koko joukko. Mikä joukko? Hitto, minä häivyn. Hei! Mihin sekin häipyi? Tulkaapas tänne. Iltaa, konstaapeli. Onkohan herralla varpusia taskussa? Hei, nyt menee tää hermo kyllä ihan lopullisesti. Mikä tää varpushomma on? Pirtua, viinaa, astia kutsutaan varpuseksi. Löytyykö? Aa, ei ole. Maistuis kyllä. Entäs lahna? Sama juttu. Sika. Jaahas, laitetaanpa sitten hilut ranteeseen. Löytyykö sitä viinaa? Ei, ja kai sitä nyt miehellä saa viinaa olla, jos ei kännissä örvellä. Ei saa, kädet. Eikö? Kieltolaki, astunut voimaan 1919. Kädet tänne. Odota nyt hetki. Kieltolaki. Hei! Tässä oli hetki sitten miehiä, jotka yritti kaupitella varpusia ja lahnoja. Mitä? Salakuljettaja. Pirtu trokarita. Minne ne menivät? Vaikea sanoa, kun en nähnyt. Kerro! Tuonne päin. Pysy tässä, lähden perään. Kieltolaki. Kyllä on maailma kummaksi mennyt. Korpikuusen kyyneleet kielletty. Pysy tässä. No en kyllä varmasti pysy. Oi, nythän siinä oikein lukee poliisi rintapielessä. Komea merkki. Päivää. Hyvää. Niin? Sitä minä vaan yritän selvitellä, että miten järjestyksenpito sujuu. Sujuu. Aha. Onko paljon töitä? On. Niin.
trokareita ja pirtukauppiaita, kun on se kieltolaki. Onko muuta? On. Mitähän muuta? Kaikenlaista. Anteeksi, herra poliisi, mutta teistä ei kauheasti irtoa. Mistäköhän... Poliisin ohjesääntö. Välttäkää liiallista puheliaisuutta kansalaisille, jotta vältytään turhilta väärinkäsityksiltä. Oikeasti? Olet sinä aika veijäri. Tiedätkö, että näettekö kumipatukan kädessäni? Puupatukka on kehittynyt. Kyllä. Se on vielä käyttämätön. Haluaisin pitää sen sellaisena. Te teette sen vaikeaksi. Aha. Sitä mainostetaan. Missä sana ei auta, siellä tarvitaan Nokian kumipamppua. Niinkö? Ettehän vain ymmärrä minua väärin. Taidan ymmärtää aivan oikein, että ehkäpä minä tästä sitten lähdenkin. Näkemiin. Näin. Ymmärrämme toisiamme ja vältymme ikäviltä väärinkäsityksiltä. Mikä mies? Paperit? Mitä? Henkilöllisyystodistus. Ei ole. Jaha, sitten lähdetään kamarille. Eikä. Alas tulla nyt. Miksi sinä olet noin ikävä? Koska joudun paimentamaan sinunlaisiasi. Muut ovat rintamalla puolustamassa isänmaata, mutta minulta se on kielletty. Ketä vastaan soditaan? Mikäs mies te oikein olette? Ryssien vakoja. Vastapuoli selvisi sitten siitä. Miksi se on sinulta kielletty? Koska minä olen poliisi, ja minua kuulemma tarvitaan enemmän täällä kotirintamalla. Jos lähden, menetän virkani. Mitä tärkeää sinä täällä sitten teet? No en tiedä. Yleistä järjestyksen pitoa. Välillä vahdin pimennysmääräyksiä, ettei ikkunoista näy valoa. Miksei ikkunoista saa näkyä valoa? No, valot näkyvät pommikoneisiin. Mihin? Pommeja pudottaviin lentokoneisiin. Lentokoneisiin, siis ihan lentäviin koneisiin tuolla taivaalla. Jahas, lähdetään sitten kamarille. Tai nuppitohtorille. Odota nyt, voidaanko keskustella vielä hetki? Ei poliisin tehtävä ole keskustella. No, ei kai niin, mutta jos joku kone lentää tuolla taivaalla ja pudottaa pommeja kotiin jääneiden päälle, niin kyllä sinä teet tärkeää työtä. Niin. No niin kai sitten, mutta silti tuntuisi paremmalta sotia muiden kanssa rintamalla yhteistä vihollista vastaan. Sota on kohta kestänyt 100 päivää, koko talven. Sinä olet erilainen kuin aiemmin tapaamani poliisit. No miten niin? Sinä et ajattele vain itseäsi, et korota itseäsi jalustalle. Ja tuntuu siltä, että kaikki suomalaiset ovat sinulle yhtä tärkeitä. No totta kai. Ei suinkaan. Kaikkien aiempien vuosikymmenien poliisit ovat kohdelleet minua, siis kansalaisena, kuin varpaiden välistä löytyvää tatinaa. Keskinäisissä erimielisyyksissä virkamiehet ovat pitäneet vain omaa poliittista näkemystään oikeana. Jokin on muuttunut. Mikä vuosi nyt on? 1940. Ehkä sota ulkoista vihollista vastaan yhdistää meidät. Ja saa unohtamaan omat kinamme. Uskomaan ja luottamaan toisiimme. Voi olla. Kun vain muistaisitte sen yhdistymisen tunteen sodan jälkeenkin. Toivotaan niin. No, yritän ainakin omalta osaltani. Ja uskon sinun olevan harmiton. Mene. Ja kiitos sinulle. Kiitos sinulle. Minä menen. Hei. Onpa täällä jännä tunnelma. Lieroinen. Mistä tiedät? Minä tiedän kaiken. Oletko sinä Jumala? En aivan.
Supo, lopeta. Näethän sinä, että raukka pelkää. Missä minä olen? Ratakadulla. Minä olen KRP. KRP? Keskusrikospoliisi. Sopiiko, että hiukan raaputan tuosta nokea olkapäältäsi? Kyllä, kai. Noin, ja pussiin. Pussiin? Minutko? Älkää. Eikö tämä pussiin. Näyte? Ja sinäkö olit Supo? En voi kertoa. Aha, mutta sinä tiedät minun nimeni. Antti Lieroinen, syntymävuosi ei selvillä, kotoisin Pieksämäen Leppienjärven kylästä, tuomittu taposta, noituudesta ja huoruudesta. Ei Hämeenkyrössä. Poltettu roviolla 1643. Ei tunnettuja yhteyksiä kommunisteihin, pidettävä epäilyttävänä. Mitä? Ei tunnettuja yhteyksiä desantteihin, mahdollinen rintamakarkuri tarkkailtava. Mikä on desantti? Ei osaa lukea, joten kiellettyjen kirjojen omistaminen epätodennäköistä. Minkä kirjojen? Ei tunnettuja yhteyksiä vasemmistolaisiin tai oikeistoradikaaleihin liikkeisiin, noituutta lukuun ottamatta. Tarkkailtava mahdollisen kuoleman jälkeisen toiminnan varalta. Tarkkailtava. Yhteenvetona. Me tiedämme. Me? Sähän olit sinä. Puhuit vain hassusti eri äänillä. Hei KRP, onko hän saatanan vallassa? Ei kai. Annasko hieman siistin tukkaasi? Noin. Hän on vain kehittynyt eri vaiheiden läpi nykyiseksi itsekseen. Hän on siis Supo. Outo nimi. Suojelupoliisi. Laitatko sormesi tähän hetkeksi? Kiitos. Suojelupoliisi. Älä sotke sen Musteen kanssa. Ketä hän suojelee ja miksi hän tietää minusta kaiken? Hei KRP, miksi hän kuulostaa siltä, että hän tarvitsee manaajaa? Kuule, ei taida manaaja auttaa. Mutta hän suojelee kaikkia ja kaikkia etukäteen. Käännätkö päätä, otan kuvan? Kiitos. Hänet perustettiin itsenäistymisen jälkeen 1919 nimellä EK. Eli etsivä keskuspoliisi. No. Ikävä kyllä EK oli liian kiinnostunut Lapuan liikkeestä ja vasemmiston pahoinpitelystä, joten se lakkautettiin ja korvattiin vuonna 1937 Valpolla. Valtiollinen poliisi. Joka puolestaan sodan aikana kaverasi Gestapon kanssa ja oli kiinnostunut pääasiassa kommunistien vakoista ja rintamakarkureista. Hei, käännätkö päätä, niin saan profiilikuvan. Kiitos. Sodan jälkeen Valpo oli liian valkoinen, joten se korvattiin 45 Valpo kakkosella. Punainen Valpo. Joo, joka koostui kommunisteista ja etsi kiellettyä kirjallisuutta, Neuvostoliittoon palautettavia henkilöitä ja sellaista. Tilanteen hieman rauhoituttua perustettiin 49 sitten Supo. Suojelupoliisi. Joka toimii edelleen. Toiminnan painopiste on muuttunut ajan mittaan vasemmistoradikaalien tarkkailusta yleiseen turvallisuuteen. Nykyään suuri osa työstä on kansainvälistä terrorismin ehkäisyä ja ennakoivaa toimintaa. Jos vielä verinäyte, niin sitten taitaisi olla kaikki tarvittava. Ai, mitä sinä teet? Ihan vaan arkistoja varten. Minun hommani on ratkaista rikoksia laboratoriossa. Se on helpompaa, jos on jo aloittaessa vertailuaineistoa epäilyttävistä henkilöistä. En minä ole epäilyttävä. Oikeasti. Kuule noita. Ota luuta mukaan ja lentele pois täältä. Hei, ei niin nopeasti. Raapusta ensin puumerkkisi tähän. Mikä tämä on? Vaitiolosopimus. Lupaat siinä, ettet kerro mitään näistä keskustelusta kolmansille osapuolille. Lupaan. Nyt voit mennä. Palaamme asiaan, jos tarvetta tulee. Me etsimme sinut. Älkää etsikö minua. Häivys. Haluan, että minua etsitään. Erikoinen. Herra siellä! Voinko jotenkin auttaa? Puhuitko sinä minulle? Kyllä, juuri teille, hyvä herra. Näytätte hieman eksyneeltä. Älä tule lähemmäksi, tässä on jotain outoa. Niin missä, hyvä herra? Et käyttäydy kuin poliisi. Herroittelet, etkä uhkaa pampulla. Ahaa, niin uudet käyttäytymissäännöt ja uutta koulutusta. Ettäkö poliisi voisi olla ystävällinen? Kyllä. Vai niin? Niin. Helsingin olympialaisten alla todettiin, että mielikuva poliisista on kovin kielteinen. Me saimme ohjeistuksen olla ystävällisempiä, helpommin lähestyttäviä ja yleisöä neuvovia. Ja poliisiko muuttui tällaiseksi? Tuosta vaan naps. Jotenkin vaikea uskoa. Niin, no ei nyt tietysti hetkessä. Sanotaanko näin, että se vaati aika lailla koulutusta. Ja vanhojen jäärien eläkkeelle jäämistä. Upseerista herrasmieheksi. Me pyritään ratkaisemaan asiat enemmän keskustelemalla kuin pampulla.
Mikä se Helsingin olympialainen on, jos sen takia poliisitkin muuttuvat ystävällisiksi? Olympialaiset? Aha, joo. Niin, ettäkö te tiedä? Suuret kisat, joihin osallistuvat koko maailman parhaat urheilijat. Urheilijat? Mm. 1600-luvulla urheilijat ammuttiin, ainakin armeijassa. Parempi seistä rauhassa takarivissä eikä urheilla eturivissä. Ei tässä ole kyse armeijasta, vaan kisoista. Kai teidänkin aikana ne kisailtiin paremmuudesta. Juu. Hälväkän Joonas oli kylän paras painija. No niin, sama asia. Ja kaikki kisaavat olympia-aatteen eli rehdin pelin ja ystävyyden hengessä. No sitä ei Jonne ymmärtäisi. Hmm. Hän hävisi kerran humalapäissään, mutta viimeisteli voittonsa halolla. Hmm. Sen jälkeen hän ei sitten enää hävinnytkään. Vai niin. Ei siis aivan olympiahenkeä. No, mutta voinko vielä auttaa jotenkin? Ei. Kyllä tässä on aivan riittävästi miettimistä. Hmm. Ystävällinen poliisi. Aivan. Hyvää päivän jatkoa teille. Joo. Sitä samaa. Sitä samaa. Näkemiin. Oho, naispoliisi. Hienoa. Niin, kyllä naisetkin poliiseina pärjäävät. Ilman muuta en minä sitä. Olihan jo minun aikoinani, siis 1600-luvulla, paraisilla nimismiehenä Skrebbölen emäntä Kaarin Tuumaksen tytär. Todellako? Kyllä, ja hyvin pärjäsi. Mutta sitten nimismiehiltä alettiin vaatia parempaa koulutusta. Sen jälkeen ei naisia ole juuri virkamiehinä näkynyt. Sehän johtuu vain siitä, etteivät naiset ole saaneet kouluttautua. Mm. Mutta nyt naiset pääsevät poliiseiksi. Juu, pääsevät. Mutta kyllä tässä on vielä paljon tekemistä. On edelleen paljon poliisipäälliköitä, jotka ovat sitä mieltä, ettei naisilla ole mitään asiaa poliisiin. Jaa. Eikä meitä päästetä kaikkiin töihin. Mitä te sitten saatte tehdä? Se on ajan myötä muuttunut. Ensimmäiset naiset tulivat töihin kansliaan 1800-luvun lopulla. Joo. Ja aivan 1900-luvun alussa meitä palkattiin siveyspoliiseiksi, jotka nimettiin sitten 20-luvulla huoltopoliiseiksi. Enimmäkseen toimimme irtolaisten lasten ja naisten kanssa. Ja prostituoitujen tapaukset siirrettiin myös naisille. Keiden? Maksullisten naisten. Aivan. Miksi? Työ katsottiin paremmin naisille sopivaksi. Eikä miesten moraali aina ihan riittänyt asiakkaiden objektiiviseen käsittelyyn. Niin juu. Mm. Ensimmäinen naispoliisikurssi järjestettiin jo 1923, mutta sen jälkeen ei 30 vuodessa kauheasti edistystä ole tapahtunut. Pilpo pysyköön omalla tontillaan. Palkka ja arvostus aivan eri tasolla kuin miehillä. Mutta onhan tuo jo alku. No joo. Minä tässä yritän selvitellä, kuinka esivallan suhtautuminen tavalliseen kansaan on muuttunut 1600-luvusta. Sinä olet 1950-luvulta. Mm. Voit uskoa, että viimeisessä 100 vuodessa on tapahtunut hurjia loikkia. Tuolla hieman taaempana oli nimismies 1800-luvulta. Hän halusi hutmia minua isolla kartulla. Miksi? Ilmeisesti, koska haisin savulta. Tai en muuten vaan ollut hänen mieleisensä kansalainen. 20-luvun poliisi uhkaili minua kumipampulla, jos puhun hänelle. Ai hän, joo. Tiedän tyypin. Ehkä sinä olet oikeassa. Täytyy vain jaksaa, vaikka tuntuu siltä, että välillä kaikki menee päin prinkkalaa. Minullakin on huonoja kokemuksia Turusta. Ai mistä? Mutta oli kiva jutella ja yritä jaksaa. Minä jatkan tästä eteenpäin. Hei hei! Hei hei! Synkän näköinen paikka. Onko täällä ketään? Olen täällä minä. Kuka minä? Minua kutsutaan enkelin tekijäksi. Tulitko varaamaan aikaa? Kuinka vanha hän on? Kuka? Tyttäresi, rakastajattaresi, harvemmin vaimosi. Mitä sinä tarkoitat? Tai on niitäkin ollut. Joskus mies ei ole halunnut päästä eroon vain siitoksestaan, vaan myös tämän äidistä. Eihän sitä tietenkään ääneen ole sanonut. Kenet sinä olet saanut hankalaan asemaan? Minä vain yritän selvittää, miten oikeus ja järjestyksen pito ovat kehittyneet aikojen kuluessa. Vai niin. Oikeutta täältä on turha hakea.
Enkelintekijä tekee vain sen, mitä häneltä pyydetään. Onko se oikein? On päätetty jossain aivan muualla. Kuka on päättänyt? Yhteiskunta. Sinutkin tuomittiin haureudesta. Mitä? Eikä vaan salavuoteilusta, vaan peräti kaksinkertaisesta huoruudesta. Mitä? Mistä sinä puhut? Se tarkoitti sitä, että te molemmat olitte naimisissa tahoille. Niin sinä kuin Pirkkalan Valpurikin. Kaksinkertainen huoruus. Minä kyllä yritin sanoa käräjillä, että minä oikeasti papin aamenella ollut naimisissa. Tavallaan vapaa mies. Sinulla oli vaimo ja kaksi lasta, jotka kutsuivat sinua isäksi. Et sinä vapaa ollut. Ja kun asia tuli ilmi, laki rankaisi paitsi sinua myös Valpuria. Tälläkö sinä oikeutat tekosi lain varjolla? Minä en ole pyytänyt yhtäkään naista asiakkaakseni. Kaikki ovat pyytäneet palveluksia. Sinä tapat elämää. Ehkä niin. Toisaalta, kun miettii, mihin suurin osa noista lapsista tulisi syntymään, minusta tuntuu, että ennemminkin suojelen elämää maailman pahalta. Entä äidit? Suurin osa maksullisia, joille on käynyt vahinko. Joitakin rakastuneita nuoria tyttöjä, vaimoja, kuten sinun Valpurisi, jotka päätyisivät kadulle, jos totuus selviäisi. Kaikki lain silmissä rikollisia. Salavuoteuteen, aviorikokseen, haureuteen tai mihin tahansa miesten keksimään syntiin syyllistyneitä. Yhteiskunnan sääntöjen uhreja. Yhteiskunnan? Ei yhteiskunnan, vaan sinun. Vuosittain sinun vastaanotollasi kärsii ja kuolee lukematon määrä syntymättömiä lapsia ja heidän nuoria äitejään. Onneksi oman kokemukseni mukaan uudempana aikana, eli 1900-luvulla, naisten tasa-arvo on kehittynyt huomattavasti. Tekeekö se siis minunkin työstäni uuden aikaista, koska asiakkaita riittää? Ei. Sinä olet jäänne vanhasta. Toivottavasti vuosisadan loppuun mennessä olet toivoton jäänne menneisyydestä, jolle ei ole paikkaa tulevaisuudessa. Toivon samaa, mutta epäilen, että minua tarvitaan jatkossakin. Jos ei täällä, niin sitten muualla. Mies siellä, tulkapa käymään. Minä vai? Te juuri. Mitä teillä on noissa vyöpusseissanne? Miten niin? Tulokset ja... Olemme saaneet vihjeen, että epäilyttävän näköinen henkilö kaupittelee hallusinogeeneja tällä alueella. Sovitte kuvaukseen. Kuvaukseen? Outo resuinen asu, ilmeisesti joku kulttipuku. Resuinen asu, tämä pitkät hiukset haisitte savulta hahuille, että täällä ilman selvää päämäärää. Ilmiselvä hippi. Hippi? Omituisia pussukoita vyöllä. Onko niissä LSD:tä vai ruohoa? Ruohoa? Miksi minä ruohoa kuljettaisin vyöpussissani? Kuinka sekaisin sinä kuvittelet minun olevan? Kohtalaisen. Käytätte siis itsekin tuotteitanne. No niin, henkäskääpä tänne päin. Mitä en? No, antakaapa tulla. Katsotaan, haiseeko se pilvi. Suu auki. No hyvä on. Hei. Hei, mikä on? Koska olette pessyt hampaan. Anteeksi. Enkä ne haisee paimalle kuin mänätetty islantilainen holkeri. Ei tarvitse loukata. Ja silmiä kirvelee. Löytyisiköhän minulta jotain helpotusta? Löytyykö sieltä pussukosta kuitenkin hallusinogeeneja? Mitä ne ovat? Hei, minulla on vähän jauhettua kärpä sieltä, jos se auttaisi. Sinä olet kyllä vihreä. Ei, minulle, minä olen poliisi. Tekin olette vihreä. Ehkä olisi parempi kuitenkin jättää se kärpä sieni väliin. Silmät harittavat jo valmiiksi. Ehkä penkkiin. Juu, siinä on penkki. Mennäänkö siihen? Istumaan siihen penkkiin. Älkää kerro kenellekään. En kerro kenellekään. Varo, mustekaloja tulee. Niin, mustekaloja. Paljon on mustekaloja. Mikä toi on? Oi, hieno. Lähden perään. Näkemiin. Pärjäile. Onpa outo virkapuku. Se on ajohaalari. Ajohaalari? Rikollisten taka-ajoon? Ehkä siihenkin. Pääasiassa kuitenkin moottoripyörällä ajoon. Moottoripyörällä? Takanasi. Oho, aika hieno. Vuoden 72 bemari, sillä kelpaa päästellä menemään. Sinä olet siis jonkin sortin liikennepoliisi. Kyllä.
70-luvulla liikennemäärät ovat kasvaneet niin, että liikkuvia tarvitaan jatkuvasti enemmän. Varmasti. Olen minä näitä automobiileja matkani varrella muutamia nähnyt, mutta nythän näitä vilisee jatkuvasti joka puolella. Niin, liikenteessä kuolee 1000 ihmistä vuosittain. Vai niin? Onneksi Kekkonen jyrähti uuden vuoden puheessaan ja vihdoin ollaan säätämässä lakeja, joilla saadaan liikennettä turvallisemmaksi. Miten autoille voidaan säätää lakeja? Ei nyt autoille, käyttäjille. Ajovalojen käyttöpakko talvisin, joo. 80 km/h yleisrajoitus, aha, promillerajat, joo, turvavyöt etupenkille. Mikä se promille on? Ei saa ajaa humalassa. Aha. Katso tuota valokuvaa moottoripyörän edessä. Siinä puhallutetaan autokuskeja. Siis mitataan hengityksestä, ovatko he juoneet alkoholia. Sääli. Minusta kuva näytti siltä, että poliisit pysäyttävät ja kättelevät ohiajavia. Luulin, että se liittyisi jotenkin siihen ystävällinen poliisikampanjaan. Mihin? Se yksi 50-lukulainen kertoo. Ah. Mutta miksi viattomia puhallutetaan? Eikä ne kaikki kännissä aja? Tuo on ennaltaehkäisevää toimintaa, jolla pyritään estämään onnettomuudet etukäteen. Lisäksi valvotaan ajonopeuksia ja liikennesääntöjen noudattamista yleisesti. Siis kyylätään syyttömiäkin. Tavallaan. Mutta yritetään poimia ne mädät omenat hyvien joukosta ennen kuin tapahtuu vahinko. No joo. Nykyään liikennevalvonta on helpompaa, kun poliisille on hankittu enemmän autoja. Vielä 10 vuotta sitten varsinkin syrjäisimmillä seuduilla poliisit käyttivät omia autoja. Omia autoja? Eihän se ole reilua. Ei ole. Hamsteritarrat autoivat paljon uusien autojen hankinnassa. Ihan vaan varmistan. Sanoitko, että hamsteritarrat? Sanoin. Selvä, selvä. Jos vähän voisit avata. No, 60-luvulla oli iso pula autokalustosta. Vai niin? Ja tämä toimittaja Niilo Tarvajärvi, tämä kaveri, joutui rattijuopon yliajamaksi. Sairasvuoteellaan hän sai idean, että laitetaan myyntiin hamsteritarroja ja että kuka tahansa saa ostaa sillä lailla. Näin. Ja tarroista kertyneet rahat käytettäisiin uusiin poliisiautoihin. Ja autoja saatiin lopulta 58 kappaletta. Oho. Hyvä Tarva. Mutta minusta on hei outoa, että ihmiset haluavat maksaa siitä, että heitä valvotaan enemmän. No siinä kai ajateltiin enemmän yleistä turvallisuutta. Mutta siinä sinä olet oikeassa, että vihaisia kommentteja on tullut jälkeenpäin. On vai? On. Jotkut ilmeisesti järkeilet, että tarroja ostamalla olisi jotenkin muka saanut esimerkiksi oikeuden ajaa ylinopeutta. Ja sitten kun heitä on siitä sakotettu, he ovat mananneet, että olisivat jättäneet tarrat ostamatta, jos olisivat tienneet. Mutta eikö se niin ole, että tyhmyydestä sakotetaan? No ei nyt pelkästään siitä. Onhan siitä apua. Hei, sä oot tosi hauska kaveri. Nähdään. Nähdään. Morjens. Nyt en meinaa kyllä oikein nähdä. Keitä siellä on? Karhu. Jouha. Teppo. Ja minä olen Tane. Mikäs sinun nimesi on? Antti. Mukava tutustua, Antti. Kaverit on hieman yksioikoisia, mutta älä hermostu. Ihan mukavia ne on, kunhan oppii tuntemaan. Ja melko outoja. Eikö Tane ole miehen nimi? Voi se olla sitäkin, mutta tässä tapauksessa se on lyhenne. Taktinen neuvottelija. Aha. Missä ja kenen kanssa sinä sitten neuvottelet? Ihan missä vaan. Panttivankitilanteet, itsetuhoiset, linnoittautumiset, 1600-luvun noidat. Selvä, selvä. Entäpä muut, esimerkiksi Teppo? Teppo! 1P, terroripommi. Meitä on jokaisella poliisiasemalla. Erikoisosaajia. Terroripommittajia? Ei, räjähdysekspertejä. Helsingissä kuulutaan karhuun. Selvä kuin seinäkello. Entäpä Jouko? Jouha. Joukkojen hallinta. Just, just. Tosi hienoja nämä lyhenteet. Mistäs karhu tulee? Karut hummaajat? Ei. Me ei hummata. Karhu on karhu. Ja nimi tulee tuntemattomasta. Taas Suomen karhu elämöi. Se nost kämmentäns ja löi. Tarina kertoo, että karhunimi tulisi Hietasen repliikistä Tuntemattomasta sotilaasta. Ja se taas on lainaus Runebergin Vänrikki Stoolin tarinoista. En ole ikinä heistä kyllä kuullut. Ai. Joukkojen hallinnan ymmärrän. Mutta mitä karhu tekee muuta kuin tykkää hunajasta? Hunajasta. Vitsi huumori.
Me tullaan paikalle vatitilanteisiin. Voi hyvää päivää. Eli vaativa tilanne, yleensä vaarallinen. Karhuryhmä on voimankäyttöön erikoiskoulutettuja ja varustettuja poliiseja. Niin kuin kasakat 1800-luvulla. No ei ehkä ihan sama asia, mutta meidät kutsutaan paikalle, kun erikoistilanne sitä vaatii. Eli sinut neuvottelemaan, karhu käyttämään voimaa, Teppo... Teppo! Anteeksi. Teppo huolehtimaan räjähteistä ja Jouha hillitsemään kokoontumisia. Karkeasti yleistään. Entäs noidat? Kuka heitä jahtaa? Viime aikoina noitien jahtaus ei ole kuulunut oikein kellekään. Väitätkö sinä, ettei noitia enää ole? En väitä mitään. Sanoin vaan, ettei jahtaukselle ole ollut tarvetta viime aikoina. Älä hermostu. No vaan, jos tarvitsee rauhoitella. Ei tässä mitään. Antti taisi olla juuri lähdössä. No niin, alas hajaantuu. Täällä ei ole mitään nähtävää. Juu, hajaannun. Erikoisia tyyppejä. Terve! Mikä tuo tuollainen vaate on? Kenttähaalari. Housupuku naisella. No, ei me nyt missään 50-luvulla olla. Ei. Ollaanko nyt siis tässä hetkessä? Ollaan. Ja ovatko naiset tasa-arvoisessa asemassa poliisissa? Kutakuinkin. Aina löytyy parannettavaa. Entä miten poliisi kohtelee rikollisia? Vieläkö ammutaan ja pamputetaan? Poliisi pyrkii käyttämään mahdollisimman lieviä voimakeinoja vaativissakin tilanteissa. Mitä? Neuvoin, kehotuksin ja käskyin on tärkein toimintaohje, mutta totta kai poliisilla on oikeus käyttää tarpeellista voimaa tilanteen niin vaatiessa. Ja kuka päättää, mitä tilanne vaatii? Poliisi tilanteessa, mutta toimet tutkitaan myöhemmin, mikäli voimaa on käytetty. Kuulostaa hyvältä. Entä poliisin tehtävät? Ovatko ne muuttuneet? Todella paljon. Mutta aina on tietysti näitä perinteisiä riitoja ja käsirysyjä, liikennevalvontaa, huumeita ja viinan kanssa läträämistä. Eli kieltolaki ei liene enää voimassa? Ei ole kieltolakia, ei. 2000-luvulla uusina asioina ovat työllistäneet varsinkin netti ja maahanmuutto. Netti? Niin. Yhteiskunnan digitalisoitumisen myötä poliisin työ muuttui radikaalisti. Ensimmäiset nettipoliisit aloittivat 2007. KRP:hen perustettiin kyberrikostorjuntakeskus 2015. Sosiaalisen median puolella tuntuu olevan aivan villilänsi esimerkiksi vihapuheen suhteen. Oliko tuo suomea? Minä en ymmärtänyt mitään. Ei se mitään. Itsekin joutuu pinnistelemään, että pysyy mukana. Entä sitten se maahanmuutto? Jos se tarkoittaa ulkomaalaisia, niin mikä siinä työllistää? Siinä työllistävät ulkomailta tänne muuttaneet, jotka eivät ole sopeutuneet Suomeen. Ja kantasuomalaiset, jotka eivät ole sopeutuneet tänne muuttaneisiin. Ketkä? Minun aikanani olimme aina olleet osa Ruotsia. Sitten vuodesta 1809 reilut 100 vuotta osa Venäjää. Ja nyt noin 100 vuotta itsenäisenä Suomena. Keitä ovat kantasuomalaiset? Kalevalan kansaa? Taruhenkilöitä? Eivät taruhenkilöitä. He vain pitävät itseään alkuperäisinä ja oikeina suomalaisina. Erilaisuus on siis edelleen vaarallista. Olen riemukseni huomannut, että aikojen kuluessa esivalta ja virkamiehet ovat tulleet tasa-arvoisemmiksi. Sinä olet siitä hyvä esimerkki. Kuule, minulla oli aikoinaan kyky, jota arvostettiin. Tietäjän taitojani hyödynnettiin lähipiirissä, kunnes esivalta sai minusta vihje. Silloin ihmiset alkoivat pelätä itsensä puolesta ja pettivät minut. Oikeus tuomitsi minut noituudesta. Virkamiehet antoivat tuomion, mutta ystävät ja kylän miehet rakensivat kokon. Ikävä kyllä edelleen kokkoja rakennetaan erilaisuudelle. Ja niitä rakentavat edelleen pääasiassa ystävät ja kylän miehet, jotka pelkäävät joko itsensä puolesta tai pelkäävät sitä, mitä eivät ymmärrä. Onneksi virkamiehet ja esivalta eivät enää tuomitse erilaisuutta. Tasa-arvoisuus vallitsee. Niin. Kaunis ajatus. Mutta aina voi ja pitää kehittyä.